Ekologinen septi- ja kasetti-WC-huuhteluaine Solbio on karvaanarin ja luonnonystävän valinta. Noniin, heippa rallaa Camping Fusina ja Venetsia. Matka jatkuu kohti tonne Sirmioneen. Sinne olisi suunta 19. päivä heinäkuuta. Minun ja rakkaani virallinen hääpäivä, onneksi. Hyvää hääpäivää. Hyvää hääpäivää, rakas. Pus, Vaikka pus. eilen sitä vähän juhlistettiinkin tuolla Venetsiassa. Oli sen verran romanttinen paikka, että ehkä se oli hyvä paikka. Kondoliajelulla. Niin. Kai sitä tänään yhdet lasilliset champagnea juodaan juhlan kunniaksi, mutta joka tapauksessa niin Sirmionea kohti. Sieltä katsottiin semmonen matkaparkki, puistomainen matkaparkki, katsotaan minkälainen on. Siellä oli aika lähellä niin semmonen kuin camping, mikähän se oli se, San Francisco, joku sellainen camping. Sirmione ihan siinä lähin vissiin camping. Se oli ihan täynnä ja siellä olisi muutenkin ollut niinku tyyli 80 yö. Ja se olisi ollut kyllä vähän yli. Tiedettiin toki, että täällä nyt on sen hintasta noin Gardan ympäristöllä olevat camping-alueet. Ne on arvokkaita. Kyllä siellä niinku kipurajan ja jopa vähän yläpuolella on jo 80 meikäläisille. Mutta katsotaan, mennään katsoa. No se oli joka tapauksessa täysin, sitä ei tarvii murehtia, ettei sinne nyt pääsisi muutenkaan. Mennään katsoa, päästäänkö me tohon. Jos ei päästä, niin sitten menee suunnitelmat uusiksi niin sanotusti. Mut joo. Joo, sinne ei voinut siis varata mitään paikkoja. Ei, sinne vaan mennään katsomaan. Sen takia lähdettiinkin vähän tällä aikaisemmin, että kellohan on nyt 8, vähän yli 8. Niin, vartin yli 8. Somewhere we need to be, we just stay here. Like the feel of something new, showing up out of the blue, never been so clear. Psychedelic. No nyt ollaan ajettu noin 40 minuuttia tuolta Venetsiasta kohti Gardaa ja Sirmioneen ja ollut kyllä maisemaltaan aika tylsän tasasta lättyä koko matka. Toki hyvää moottoritietä tässä on saanut rauhassa mennä, mutta nythän tässä tulee pientä tämmöistä monimuotoisuutta näköjään näihin maisemiin ja mennäänkin kohta tunneliin, että se niistä maisemista hienon näköisiä taloja tuo rinteellä, mutta joo, matka sujunut toistaiseksi ihan kivasti. Lämpötila on kivunut jo 30 taas. Aamulla oli pieni tämmönen pilviharso ja 25, se oli ihan aika jopa tuntui viileältä, mutta mennään tunneliin, katsotaan mitä tunnelin jälkeen eteen tulee. Erittäin hyvä moottoritietä, hyväkuntoista moottoritietä ollaan. Tää on maksumoottoritie, maksullinen moottoritie. No niin, pientä välillä aurinkoa taas ja sitten mennään seuraavaksi tunneliin. Joo, mutta ei tässä. Jatketaan matkaa. Aika lailla viiniköynnösten säästä taas ajellaan, että viinin viljelysalueella ollaan. Joo. Poistutaan moottoritieltä Peschiera. Tästä kohdasta vedetään alas ja päästään maksamaan moottorimaksu. Hienoa moottoritietä, kyllä sinänsä ilo ajaa. Aika paljon rekkoja liikenteessä niin kuin nykypäivänä joka puolella. Mutta tosi hienossa kunnossa oli moottoritie kyllä. Ja
tasasta menoa sen suhteen ja nyt sitten lähdetään vähän pienemmille teille. Mielenkiintoista nähdä, että paljon tää pätkä maksaa. Ja mennäänkö kakkos- vai kolmos tariffilla. Ollaan nimittäin molemmilla tariffeilla menty täällä Italiassa. Että 800 metrin jälkeen käänny vasemmalle. tässähän nyt jonotellaan tulliin sitten ja kaskait sirittää. Aikamoinen metakka niistäkin lähtee. Ja kyllä tätä liikennettä täälläkin nyt on. Eli tässä on tosiaan sillain, että täällä on keltaisella menee noi telepassi, kenellä on tommoset systeemit tuulilasissa ja ne painaa vaan läpi. Sitten täällä on self-service systeemit on käteisellä ja kortilla. Sitten tuolla oli vielä kun mentiin ihan tonne oikealle, niin siellä oli sitten manuaalimaksu tapa sitten, että siellä on sitten ilmeisestikin joku henkilö ottamassa rahaa vastaan, mutta nämä on nyt automaatteja. Se oli ekas paikassa vähän hässäkkää silloin, kun tultiin toissapäivänä Italiaan, niin vähän ihmeteltiin, että mihin se kortti työnnetään, mutta se työnnettiin siinä koneessa niin samaan aukkoon, mihin työnnetään se lipukekin. Ja se selvisi sitten seuraavassa paikassa ja katsotaan nyt minkälainen tää on, ilmeisesti samanlainen. Joo, siis kolmosluokkaan mentiin 14 €. Ja nyt on sitten tämmönen italialainen härdelli tässä edessä. Ja meidän pitäisi mennä ton sillan jälkeen oikealle, mutta meidän täytyy nyt vähän venttää, että Tumppi ja Nanne pääsee tuolta. No niin, nyt lähdetään menemään. Italialainen hässäkkä. Oh. Rekka-Pekka päätti nyt. Rouva menee välissä. Noin! Pitäähän ton alta. Mitä toi näyttää? Kyllä tän jälkeen tonne noin. Älä nyt. Tuolla on noin. Sillan alta oikealle. Tuolla on Gardalandiat ja kaikki. Gardalandia. Niin, ja tää on Gardalandian vieressä. Selvittiin. No ainakin toistaiseksi. Joo, pientä härdelliä, mutta vuoron perään kun mennään, annetaan vähän välillä tilaa muille ja sitten mennään itse välillä, niin yleensä se sillä lailla toimii hyvin. Joo, nythän me ollaan täällä Viini-alueella, että täälläkin tulee, no Valpolicellan alue on erikseen, sitten tossa oli Suovee ja paljon eri näitä Bardolinoja, vaikka mitä. Eli täällä Veneton alueellahan tulee siis Amaroneja tietenkin, sitten perus Valpolicellaa ja
ripassoa, valkoviinejä, erilaisia, paljon eri valkoviinejä. Ja sitten totta kai Prosecco. Prosecco tulee Veneton alueelta. San Benedetto. 130 metrin jälkeen erkane oikealle. Näin me erkannetaan oikealle. Erkanetaan. Erkane se sano. Toi toinen, miksi toki tänne päin kertaa? No me ajetaan tänne jonnekin vaikka tohon nyt siksi aikaa. Ihan vaan pois tieltä. Puhutaan jotain se mies. Joo, mä tiedän. Mä vaan tieltä pois. Hei, me päästiin Gardalle. Täällä ollaan. Katsopas, näytäs tonne vaikka taaksepäin. Siellä on Garda Lake. Tänään mennään Sirmiones käymään. Ja nyt kun sitä hääpäivää vietetään, niin nyt on oikea aika avata tämmönen Champagne Bollinger Special Cuvée. Kiitokset vaan Järvisen Kimmolle tästä lahjasta. Nyt se menee hyvään käyttöön oikeassa hetkessä. Totta kai meillä on täällä myös ystävät mukana. Joo, ei saatu karistettua niitä tuossa pätkällä. Hyvin ne tuli perässä. Koitin mutkitella, mutta ei vaan. Tämähän oli sallittua juoda ennen kello 12. Joo, ehdottomasti. Kyllä tässä kohtaa, Okei, joo. kun juhla on. Niin. No. Nyt kaavittiin kyllä kaapeista vähän parempaa lasiakin esiin sitten. Tää on tarkkaa. No. Sä sait viimeisen tipan. Here you are, Thank you. my lady, Kiitos. Thomas. Hei, tu Garda. Ei, Ja kun tuossa. pidän häänpäivällä. Jaa. Garda on silti vähän niin kuin toissijana. Nää soi nätisti. Aika kiva. Chin chin kulta. Hyvää hääpäivää. Hyvää hääpäivää. Nyt menee jo vähän hunajaiseksi. Ei haittaa. Mä ehdottaisin, että johonkin tähän, kun tässä on näitä polkupyöräparkkeja. Koska tuossa edessä on sitten nyt jo toi linna. Siitä lähdetään kävelemään. Okei, tässä ollaan Sirmionen portilla. Varsinaisen tämän Old Townin vanhan keskustan. Tässä on jonkunnäköistä remonttia, kun siellä on heti Caterpillari pyöräkuormaa. Mutta tässä on tää kuuluisa vanha linna. Ja sitten jos tekee veneretkiä, mitkä lähtee tästä satamasta, ne kiertää tämän saaren. Sitten se on hauska, kun ne tulee tuolta ton Nostosillan alia. Itse asiassa tän sillan alia. Siinä saa laittaa vähän päätä matalaksi. Tää on matala silta. No. Käytiin tossa takana olevassa hotelli Sirmionessa, niin terassilla vähän virvokkeita ottamassa, koska fillaroitiin tosiaan sieltä kämppäriltä tänne ja ei se nyt ollut 5 kilsaa, mutta tää on 33 astetta lämmintä. Niin kyllä tässä niinku lämmintä piisaa, jos katsoo nyt nää 2 rakastavaista, vaikka meidän hääpäivä. Niin, mutta katsoo niin tumpistikin näkee, niin vähän oli lämmin kun fillaroitiin. Oli joo. Pieni sadekuuro yllätti vähän. No mekin.
Noin. Ja jos tää nyt on vähän lässy, niin antakaa anteeksi. Tää on tosiaan meidän hääpäivä ja me ollaan Sirmionessa, niin antakaa anteeksi. Me vähän juhlistetaan 2 päivänä peräkkäin, koska eilen oltiin Venetsiassa, niin sitä oli pakko juhlistaa sit hääpäivänä. Jes, nyt lähdetään katsomaan mitä tää Sirmione pitää siellä sisällä. Jäätelöostoksella, oi vitsi, alkaa valua. Arvaa paljon nää maksoi. En tiedä, mutta Voin sanoa, 2 tämmöistä pieni ja iso, tai tommonen 16 €. 16 €, mutta tässä on melkein litra jäätelöä. Ja kattokaa tätä mestaa. Tällainen jäätelöbaari. Mulla on tässä melkein litra jäätelöä. Et silleen tee. Nää ei oo halpoja, mutta on nää hyvin. No joo, tulihan syötyä melkoiset jäätelöt. Tää on vaan nää italialaiset jäätelöt niin mielettömän hyviä. Vitsi, että maistuu hyvällä. Joo, tää on nyt tää niinku pääkatu tuolta linnalta tänne pidemmälle kärkeen. Tässä alkaa nää puistot. Tossa kameran sillä puolella, mennään kohta sinne. Mutta täällä on tosiaan 33 astetta varjossa ja aurinko päälle, niin kyllä täällä aika hyvin soijaa pukkaa. Ihan lämmin päivä. Mutta tonne me ollaan lähdössä ihan kohta käymään. Täällä näköjään jäätiin kattelemaan vähän Stetsoneja, minkälaista hattua löytyisi päähän. Tällä kertaa on vissiin tumppi ostoaikeessa. Lähdetään kattoo vähän tätä puistoa. Tässä olisi vähän luonnonvarassa ihanaa rosmariinia vaikka kuinka paljon. Ai vitsit. Pitäisiköhän tuosta muutama oksa nappasta autoon mukaan. Kiivettiin tässä on tämmönen keskiaikainen kirkko. Jotain sen tyyppistä. Kiivettiin tänne ylös, mutta me jatketaan tästä vähän eteenpäin vielä niin pitkälle kun täältä päästään. Ottaa kuva nyt. Joo, mä menen vähän sivun päin. No niin, taas ollaan aika kaukaa ottaa kuva. No joo, ei se mitään. Nanne poseeraa siellä. Hyvä. Mäpä katson tosta sisältä vähän tätä kyrkkaa. Joo, ollaan täällä kohtuullisen lähellä tässä Sirmionen kärkeä, ihan kärjessä. Tuo kärjessähän on se museo ja oliko se, jos mä väärin muistan, niin roomalaisten aikainen kylpylä niinku, ja se sit rauniot ja museo siellä. Tämmönen muistikuva olisi, mutta tonne jatkuu sit pohjoiseen niinku Gardajärvi ja meidän camping on niinku, sanotaanko nyt, että tosta näitten puskien takana tuolla. Ja sinne fillaroidaan sitten, mutta hetken päästä. Mutta hienot on maisemat täältäkin. Ei muuta kuin jatketaan vähän käppäilyä täällä puistossa.
Winter is freezing and trees start to bolt. And I don't wanna be sitting alone in a room that's just filled with my soul. So I came to this place, I'm looking for a familiar face, and that's when I saw you. 'Cause you don't know me and I don't know you, but it breaks my heart. You're looking so blue on the last day you. I just picked your name on the coffee cup, but a stroke of luck, the guy just messed up and gave your cup to me. No nyt on Sirmione nähty tästä meidän osalta tältä reissulta ja lämmintä on ja ei muuta kuin nyt lähdetään fillaroimaan takaisin campingille ja mä luulen, että tulee ehkä kastauduttua vielä toistamiseen tonne Kardajärveen. Yes. Vai mikä on tumpi fiilis? Mennäänkö vielä pulahtaa Kardalle? Kyllä mä luulen, että on aika lämmin päivä ollut. Sanotaan, että en mä edes tiennyt, että ihminen voi hikoilla näin paljon, mutta se on nyt nähty sekin, että joutuu juomaan aika paljon vettä. Joo, kyllä. Joo, en mä oon nähnyt sun juomaan vettä ikinä näin paljon. Mä en yleensä juo vettä, mutta nyt on joutunut juomaan. Nyt mennään näillä. Joo. Noniin, tässä ollaan sitten hääpäiväilta. Kello alkaa olla mitä 9:30. Ja aikamoinen ilotulituksen järjesti toi luonto meille. Jep. Eli tuolta alkaa nousee melkoinen ukkonen ja salamointi tuolla. Helteet purkaantuu. Mutta tämmöstä tää on välillä. Skumppaa ja lämminhän täällä salamoita. on. Niin. Oh.